Vanha katto oli vuonna 1953 rakennettu ja sitä ei pystynyt enää oikeastaan maalaamaan, eikä se oli jo ruostunut sen verran, että päätettiin tilata uusi. Kilpailutimme 5 eri firmaa ja päädyimme sitten tähän ulkoremontteihin. No, projekti sujui yllättävän nopeasti. Vähänluminen talvi ja siitä kun oltiin tehty sopimus, niin se oli 2 viikkoa. Työt alkoi ja viikon päästä työt oli tehty. Viivästyksiä ei ollut. Ohikulkijat on sanonut, että joo, tulipas talosta ihan hyvän näköinen nyt. Ja naapurit on käynyt myös sanomassa, että hieno jälki. No, olen tyytyväinen lopputulokseen. Kaikki mitä oli sopimukseen merkitty, niin kaikki on tehty. Hintalaatuisuuden oli kyllä ihan kohdallaan. Kyllä mä suosittelisin sitä firmaa, että erittäin hyvin tekivät.